zumindest. Vähän tappoilla. Koska minä otin tyhmästi orvia. Vittu. Olipa nolo temppu minulta. Ja jos se huomenna tulee, niin sit sun kannattaa... Toastinen katto sinne, mutta se emme jaksa ampua tätä. Varo kertoo siellä on... Siellä käytävässä on omena. Siellä oikein, se on niinku... Oikealla. Just siellä jossain. Last player standing. Enemy B. Oho. Japan boy tappoi 3 vissiin, vai tappoiko se 4? Raze, clock me into the tunes, yeah, I know you got the good stuff. Kuka tää tuli kaveris? Mä ostin. Mäkin ostin. Abiliteja. Tällaset rotta-ilmoitukset seinillä. Come on, let's go! Voit siirrottaa. Wall raised. Tulee midistä taas. Teemeri kävi vilkaset täällä. Ne buukottaa se sun. Jep. Oh, on alla. Plänttää alla. Ja se plänttää alla. Spike planted. Ne on kuollut siellä midis. Ne pushas meillä. Hyppä heveni. Joru jossain. Pidä vaan. One enemy remaining. Mulla on Guardian, kerto sulle. Now they are nervous. Hyvää työtä, toverit. Kansalaiset. Kansakunta. Rosterosta on tämmönen. Minäpä. Thanks. Tuhnuttimen. What? Asuin 2 shottia neoniin. Stay out of my home. Ai, kun se oli granaatti vaan. Se oli toinen shot. Barrier created. Kuuluu ääni al. Okei. Chamberi pussas vielä, tulee longa. I got enemies, hey! Ei perseen reikä. Mä tuun. Nice. Chamber on sit tagetty. Oli B-long, joo. Spike spotted A. Matkas. Ne vaihtoo aseen. Joo, varmaan otti ja teillä potkas pois. Näin se on yksi. Omen tulee tuolta toiselta sieltä. Sieltä. Not your best. Mä katsoin, että chamber tuo oma perseeseen. Se on miinus 20. One enemy remaining. 30 seconds left. Ai chamberi. Mulla on 2 ulti. Okei, okay, joo. Mulla on valmis. Mulla on heaven. Se varmaan nappaa tos spike ja menee. Se on mitään myös. Se on aika vähän aikaa, me alkaa mennä yksi riittäväksi. Ei ollut pompia vielä. 10 seconds left. Se nähi. Teleporttas. Eikö se oli meidän chamber, joka teleporttas? This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Chebuli. Okay. Can someone get this? Thank you. No. Flikkaa sen chamberin aika nopeasti tää B-longissa.
101. Aika hyvä, aika hyvä. Nice. Okay, not so nice. Aha. Oli kaikki siin silleen tuff. Mä painoin tota pum. Ja sit mä kuitenkin kuolin. Luulis, että se olisi sit kuitenkin se mun luoti sinne mennyt, mihin mä sen ammuin. Spike planted. Tää joru blind on niin vitu pitkä. Niillä on operoinen. You're not doing well. Keep trying. We must keep up appearances. Ei mulla ei oo paras tää saattaa. Mä voin nostaa sulle aseen. Laita vaan, laita vaan. Tai sitten niinku säästää, koska... Okei, okay. No katsotaan mitä me halutaan tää. Mulla ei kyllä oo parasta. Niin. Who's next? I've got your trail. Tätä yksi chamberi. Oi Victor, minkä teit? Spike planted. Next. Oh, Gargamel! Se on, mä en edes nähnyt sitä pääsiä, mutta se just kurkkas, kun se niinku se tää varmaan niinku äkki frame. New tactics, keep it fresh, yeah? Keep it fresh, yeah? Keep it fresh, yeah? Oi kun tekis sikan mieli jotain. Piltsu pältsu. Tää. Otan hartse vai? Ei kun niinku vaik... Just on näksä. Ai tai vai makeeta. Pelongis tulee joku. Miris tulee joku. Pommi, silti sulla pommi. Vielä onko? Ei vitun perse, kun tossa oli toi vitun perse. Reloading. Mä oon toi midian hallinnasti, tää Belong on kyllä hallinnasti. Meillä on kyllä loppi, ei kannata hirveesti kurkkaa täällä. Okei. Okay. Minne sä meet? Siellä on Kiko jo mennyt sen midis. Nice. Täällä on kyllä mitään näille. Onko sillä oppi? On sillä oppi. Yes, mä sain sen. Haluatko sä kertoa oppi? Can we celebrate that? Vaikka. Obervoinen. Minulla on ulti. Mikä toi ääni oli? Pelongista taas ääni. Siellä on vielä chamberi. Kolmas on vielä siellä. Hyvä pommi tippu.
Joo, sä voit kattoo vaan kettu sinne. Vaan kuka ei tuu sun takaa, niin kaikki on ihan ok. Koska pommi on siellä. One enemy remaining. Omen teleporttasi jonnekin. Spike planted. Ottakaa. Ai se kävi ottaa se pommi. Joo. Come on, let's go! Libraries. Ei ollut edes. What the heck? Heaven? Kertu suojaa! Last player standing. Mitä? Oko? Joo! Miksi sitten pitää kyykkää ne perseet? No one beats my firepower. I got this. No kökömyyr. Nyt on kyllä vähän rahet loppu, mutta minulla on ulti. Haluatko sä mennä tonne vai haluatko sä ampua se tonne? Mäkö mä jään tänne? Okay. No mä en laita tohon sitä wallia, jos... Eikö laita vaan, mä katon sinne. Mä voit laittaa kyllä sen wallin. Tai itseasiassa vähän paremmin. You want to play? Let's play. En mä nyt laittanu. No, mutta en suosittele sit hirveesti. Tuo tulee aina myöhässä toi chamber. Jep, se chamber tulee aina. Kuluu jollain niin, sitten ketä ja sitten mä sit kunnan tyhjää. Chamber toi sen P-longinkin ihan vitun myöhässä. Se tulee sinne. Spike down B. Miks sä menit kurkkasi? Mä sait sen tapo. Hyvä toaster. B-longis joku. Oi, se oppi! Eikö sit oli toi se? One enemy remaining. Oppi tai se, sama asia. Sillä on ulti päällä. Se oli pussaa se. Oli, iso pyssy! Oli Gardenis. Ah, se teleportas. Teltsukka. Reloading. Piti telet. Latasitko sä keko sun vansken? Lataa sen. Oho. Spike planted. Oi, se oli siinä. Blasting! Niin vittu minkä näköinen ase sillä oli. These new friends of ours are not too friendly. Oho. Onks ne vielä, sillä on vittu vieläkin oppiin rahat. Mitä tää omenilla on noin paljon rahaa? Tuleeks se vittu joka peli joku vittu seriffille vai jollain? Varmaan. Noit sulkee sen. Olen kattoo tänne B-longille. Sun poiku. Kukaan eikin tuu täältä. Tuossa tulee tänne midiin. Paitsi tuolla. Tänne kun se on läpi. Nyt ne pääsee siitä varmaan. Okei, ne päässyt vieläkään. Ei ne pääse vieläkään. Voi hemmetti. Mä heitin mun granaatin nyt, sinne. Nyt ne tulee. Joo, mä tapoin yhden. Kaks kuollut siellä. Ah, siellä on spike. Mä heitän pommi. On taakse. Tää on... One enemy remaining. Vai sieltä takaa tää. Ne tulee sun sieltä. Ehkä se oli siellä A-saitin, niin se voi olla, että se tulee tää. Ai kiitos. Tää on sit guardianeet paljon. Miks teillä on guardianeet? Voit tuoda tän sisälle. Voit katsoa sieltä toiselta poimaa ja katsoa tästä. Niin. Ei näin ylös. Yks alemmas. Voit ampua sen laatikolle läpi. Joo, se on tää. Ah, se on sieltä. 30 seconds left. Voi takapäin. Juuri. Saa ampumaan savun läpi ykkösel päähän. Ok. Ammuin sen sokkon. Haluatko joku bulldogin? Sä aina ammut noin vitu sokkona sun häkkisotit.
Mä en enää kekoja. Kekoa saa käyttää kuitenkin. Mä en heittäisi pois saalla. Ai perse, mitä mä olen tekemässä? No jos te olette. I'm feeling generous. Who needs a bite? Ihan ok vai? Meillä on yksi iso kivääri. Kukaan ei halua mitään. Ei kiitos. Ei. Tästä on seuraava. Tulee taas täältä. Sano, kun se on paskan. Tääkö hahmo, mitä sieltä laittaa? Joo, laivuri se. Ooo, kekoa, mitä bulldog. Ei, saa hitti, saa hitti. Spike down A. Noin niin, niin paljon. Missäkään tää on, onko sitä nähty edes? Joo, se tappaa, mutta mä just sanoin, että se on mennyt sen teleporttiin. Ja sen 70 oma. Toppa se pommi näkee. Ei saa pommi. Ei oo enää siellä, what the fuck? Sillä on ultimia aikaa, jos mä näen sen B-saitille, sit se uuttaa sen pommin silleen. Mä voin vaan, jos mä heidän ampuu sen, se droppautuu sen pommi. Ei se droppaudu. Kyllä se droppautuu. Jos on näkymättömänä, niin pystyyks? 30 seconds left. Ei droppaudu, what the fuck? Okay. Mä just näin WC-tä. Mä näin just äsken vittu WC-tä, kun ne ampuu sen heti, niin se droppautuu. Mä eilen tein sellasen. Et mä apuin sitä, jos ei se mihinkään droppautunut. Ja mä sanoin silloin, että ei se droppautunut. Last player standing. Okay, no, se on tuolla. I diffuse things in my sleep. Vittu ei sillä edessä skinny. We're here because we're the best. Don't any of you forget that. Sano mulle tää, mulla on paljon rahaa. Mä oon jätänyt. Haluatko kertoa loppaa? Mulla on ulti, niin mä haluan lähteä juoksemaan okay. Täällä mun tuhnuu tonne. Ykkeli. Pokeli poke poke. Ai vittu, heti gardenin pää. Ja se B-longilla oli vielä 2, eli 3 tuli B-longilta. Tuuttaa ja mennä telefonin. Ei perse, joo mä olin tekemässä sitä, mutta tuot tulis kai. I've got your trail. Your duty is not over. Last player standing. Aha. Se tulikin sitten sieltä. Sitä sitä. Tää on toka mikä round ja meidän hirveästä rahaa. Spike planted. Boink, boink, boink.
Last round before the switch. No point saving. Spend it all. Mä olin itse asiassa ostaa jollekin. As pyssykän. Pyssyräisen. Cheers. Pysiksen. Tää haluat sitä omaa. En. Mä päässyt äsken uutta. Ah. Koitetaan tätä uusiksi. Jää sulkea se ruudun, se ehdit vielä. Mene vaan, mene vaan. Pysyt vaan sulkea se. Sulle vaan. Meni vitu huonosti nyt. Aina smokea sen. Hoi! I'm pissed! Ai ne on aina. Ai, hyvä. Spike down A. Teleporteessa. Saaks on kerrottu sitä? Mulla on tää shower katottu. One enemy remaining. Vittu toi Gargamel oikein ampuu. No one knows. Switching sides. Siinä on kova ääni tossa se opissa. Can someone get this? I need a drop. Does anyone have fun? Does anyone have fun? Mitä? Me katsottiin Mannankaa eilen. Twilightia. Okay. Ei, kun katsottiin tota... I don't think so. Näkänen. Sitä Muumilaakson tarinoita. Hei! Someone speak. Omeni 60. Se on saitil tuon B-puolella. Haluaisit mennä tappaa sen, sä näit sen. Aaaaaa! Sä näit sen. Niin näin, mut mä olin jo päättänyt mennä teleporttiin. Se on ollut 2 kutia. Olis mennyt ampua siinä samalla. Onks sä itse tappanut sitä? Mä en voittanut sitä. Mä yritin voittaa meille kerroksen. Niin taas lähtenyt joku. Onks se lähtenyt jo kauan sitten? Victor! Victor onkin loser. Victor! Ei ollut voittaja. Miu miu. Enemy spotted. Tune pushas midi nopea. 104. Ne on niin. En näe mitään. Enemy down. Spike down B. No, se me kyykky, niin se osuit päähän. Jep, mm-hmm. Oli vaan sinun kroppaa. Mä luotan siihen, että aina kaikki menee, kun aina kyykky. Last player standing. Mikä paska ampui mua tossa. One race. I have to fight. Se on fake rotate. Onko ne jää varmaan sen? Fake rotateus. Kyllä varmaan kumpi niistä lähti varmaan alle. 30 seconds left. Ei oo mikään kiire. Saattaa tulla tähän teleporttiin nimittäin. On vähän kiire, ei oikein aikaa, ei katso hirveesti kuolemiin. 10 seconds left.
Se jäi sinne. Se oli siellä. Näki sun weapon choice is so personal. Niin, no? You pick a gun and it tells me who you are. Laittanut aseen eteen ja sitten tilanne hiipinyt on sinne. No, oli kiire. Ja sitten ei ole aika niin tämmösiä niinku hitaasti katsoa. Tätä laita vaan sinne, jos siellä ei joku ikään pangeren poika. Sama tietysti ei ole kiireesti. Silleen niinku ei ole aikaa myöskään katsella niinku jokainen kulma tälleen niinku wiii. Eli on kiire. No vähän kiire. Niin. Saapa toi neon paljon. Aha, sieltä tulee myös kai. Tässä on smoke. No vittu se Sky tulee. Oho. No, mulla vittu se kurkkas just siellä. Se tulee sieltä takaa. Right there, that's done. Takaa, niinku B-longin. Ei taas jää. One enemy remaining. Tää! Se on tuolla putkes. Se on mennä. Tuolla just. Siellä. Ui. Voi hiilata itteeni. Mistäs pääsee ajattelua kukkaan? Anyone have any spins? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. Thank you. Let's have it Odini. Let's have it Odini. Hey, Santa. Se on minun itse maassa tässä kerran. Mennä. Hui! Oho, se loppi. Ai se on huomenna kuoli. Okay. Ne on tulee midist. Reloading. On sitä jaala. Vieläkin tuo. Vittu! Hiila. Last player standing. Missä se on? Did you see their faces? Sorry, I couldn't laugh. You're not ready for a light show. Pam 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 pam. Pääskö tää bindukkaan ottais? Mihin me ollaan menossa? Alvebel. Mä oikein tiiin. Mennään vaikka. Reload him! Ja tätä odottaa, että ne on kuitenkin pussaa tästä. Kuka työntä? Vai joku juoksi. Ja oikein se pussas sieltä. Come on, let's go! Blasting! Gun here! Jaa, saitti on tyhjä. Nyt se sai tuossa Sky. Ei veni Suomen. Your duty is not over! So what I missed? Mä oon aika paljon rahaa, se saattaa olla oppi.
tried to stay serious here, but this is just Spike's so much here. Fun. Hell, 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 hell. Yes, man, sit down, man. My ult is ready. We have some. I've got Valia. Ai. Torstin, sä voit myydä ottaa opiossa. Eli sä edes. Okei, tässä on opiolla. Mä sitä paitsi voi myydä, kun tää on edellisen. Joo, mulla, mäkään voi myydä, kun mulla tää on se viime roundilla. Mä oon tässä bot. Ai saada. Ahaa. Me veti meidät kaikki. Katsi clearas sille botille. Tai sit mä stunnaan sinne. Mä kuulin sen, kun se tuli sieltä. Mä ajattelin se pussaa ja tuli teleportski joku. Aikamoinen pamaus oli se. Joo. Ehtiinkö sä ampua siinä äskeisessä fightissa? Joo, mä tein 28 siihen Sky. Aivan, mä vihvasin kaikki. Mä vähän kuristelin. Näin tänne. Mitä sä menet sinne? Ajaa. Mä vaan tänne. Ne on tulee tää. Se on smoke. Laitat sen botin taas siihen, niin me nähdään onks tässä. Someone's A. Reload him. Here. Mistä meni telefonista? Kai kuole. One enemy remaining. Toi varmaan tulee sieltä teleportin suunnalta. Tai sit se oli ne, joka tuli sieltä. Ei sorsa. Joo, niin se tulikin. Kato toi. Missä hän voi tulla? Se lähti juoksee tänne suuntaan. Hän sama pumpassa missä. Arvoitte, että se pystyy hyppää sen yli sen laatikon. No se varmaan pystyy. Ai se kertoi se hyppää. Tai kiersoi? Joo. For you. No nyt se enää ei ihan sama. Ei niin. Karka meel. I know that I am by your side. No, that I am by your side. En tiedä minne toi Skaja katto, kun se tuli sieltä. Sinne opilla sinne saitille. You want to play? Let's play. Jäädäks tähän vaan venaan niit? Joo. Let's go! Varmaan se ei tuu B longeen sen vitun opin kanssa. Noni, omen kuollu. B longes. Avain tää sinne granaadin. One enemy remaining. Se olkaa näkökään. Tänne, missä me kaikki ollaan? Mä katsoin, että kun ette tullu, se tulee se minis oli joku. That was funny. Flash out! Don't plant. Tulee täältä. Tää longest? Joo. Careful now. Jolla sit oppi. Hey, who's got the snacks? Jeez, easy. Match point. Party's over. Let's show them out. Minulla on rahaa, jos joku haluisi asiin. Mä unohdin ottaas. Voidaan, että...
got your trail. I get it. Hush! I'm pissed! Vitumoinen Normandia. Okei, tää onko aina tässä takaa. One enemy remaining. Tuolla se on! Missä? Ai tuolla. Attackers win. Mun upstream. Mitä? Mun hyllyyn. Mikä? Mitä? Kanoilla. Egging. Lämpi, mistä vaan tulee? Munia. Minä tapoin Neonin 6 kertaa. Sain siitä kultaisen tähden. Victorin, joka lähti menemään 4 kertaa. Eli kaikki sen kuolemat.